Tervetuloa hyvät katsojat tänne Viron merimuseoon Tallinnaan. Ollaan tässä kahden kirjailijan kanssa, jotka kumpikin ovat kirjoittaneet viime aikoina kirjan Virosta. Tosin hyvin erilaisen kirjan, täytyy sanoa. Tapio Mäkäläinen, tervetuloa. Kiitoksia. Ja Anttu Terras. Kiitoksia. Tapio, sä olet kirjoittanut itse asiassa yli 20 kirjaa, joista valtaosa käsittelee Viroa ja on Viron matkailuun liittyviä. Mikä sut niin kuin alun perin on saanut innostumaan Virosta niin paljon? Vai etkö ole osannut vaan lopettaa ajoissa? No joo, ehkä siis tämä olisi toi humoristi herra Terras varmaan sanoisi, että en ole osannut lopettaa ajoissa, mutta kyllä se alun perin tietysti oli ihan niin kuin kielen ja kulttuurin opiskelu, mutta hyvin nopeasti sen jälkeen sitten, kun tapasin virolaisia ihmisiä, niin te olette niin ihania, että teidän takia mä tätä työtä teen. No, joskus tuntuu, että Viroa on jotenkin turha selittää suomalaiselle, koska kaikkihan täällä on käynyt, kaikkihan tuntee Viron. Onko tässä mitään oikeasti totta? Ei, se on ihan pelkkää roskaa, sanoisi taas Anttu Terras, ja olisi ihan oikeassa siinä, että koska siis ne ihmiset, jotka kuvittelee tosiaan käyneensä Tallinnassa, niin todennäköisesti ne on käyneet ehkä 15 kertaa, mutta ne on käyneet aina siinä samassa viinakaupassa, aina siinä samalla parturilla, aina siinä samassa ruokakaupassa, ehkä samassa kahvilassa, ja kävelee aina sen saman reitin, ja he eivät tunne edes Tallinnaa puhumattakaan, että koko Viro. Miten tätä matkailukirjan kirjoittaminen eroaa, sanotaan nyt kaunokirjallisuudesta, että saako olla matkakirjan kirjoittaja ylipäätään kirjailija tavallaan niin kuin perinteisessä mielessä? No mä vastaan siihen sillä tavalla, että mut on aina kysytty, että minkälainen on hyvä matkakirja. Mä sanoin, että hyvä matkakirja on sellainen, että sä luet ennen matkaa, kun sä suunnittelet sitä, joka on sulla matkalla mukana, että sä tarkistat, että tuonne mun piti mennä ja jonkun faktan, ja jota sä käytät vielä matkan jälkeen, kun sä laitat kerrot naapurirouvalle, että missä mä kävin tai katsoit, mikä tässä valokuvassa on. Paras matkakirja on se, joka korvaa sen matkan kokonaan. Eli siinä vaiheessa, kun mä pääsisin tämmöiseen vaiheeseen, niin ehkä mä olisin silloin kirjailija, niin kuin Anto, mutta nyt mä olen vaan tämmöinen sormien pyörittelijä. Eli yrität viedä Tallinkilta hommat, mutta et ole onnistunut siinä vielä. Ei, päinvastoin nyt saada Tallinkille lisää duunia. Sun tuorein kirja käsittelee Tallinnan esikaupunkeja. Ja, mikä niistä on sun henkilökohtainen suosikki vai onko sulla sellaista? No aina myöskin kysytään sitä, että mikä on se henkilökohtainen suosikki. Aina se on se juuri, mitä sä juuri sillä hetkellä teet. Mutta tähän minun on kyllä pakko vastata, että kyllä se on sitten se oma kotikaupungin osa, eli Pohjois-Tallinna mun mielestä on ihan oikeasti kiinnostavin alue Tallinna ja ehkä kiinnostavin alue Viroakin tällä hetkellä, koska siellä tapahtuu niin paljon. Siellä korjataan vanhaa, rakennetaan uutta, yhdistetään vanhaa ja uutta hyvin luovasti, ja siellä mä itse myöskin Tallinnassa ollessani asun, eli kyllä se on ilman muuta se alue. Antto, se oli 18-vuotias, 17-vuotias muuttaessasi Virosta Suomeen. Ja muistat kuitenkin Tallinnan esikaupunkialueet, minkälaisina neuvostoajalta? No aika moneen ei uskaltanut mennä tai niitä kehotettiin välttämään, kun silloin varsinkin mun poistumisvuosina tämä virolaisten ja venäläisten välinen taistelu kävi melko ankaraksi, kun tätä vapautumista oli ilmassa. Sitten venäläiset katsoi asiakseen ikään kuin vastustaa sitä ja kaikkea virolaisuutta ja virolaisia. Eli sitä Lastamäkeä varsinkin suositeltiin vältettäväksi. Mutta itse on aina tullut erinomaisen hyvin venäläisten kanssa toimeen, että mulla ei kyllä ollut mitään hätää. Mutta ei siinä, niin kuin, siellä ei ollut mitään, niin kuin Mustamäellä, Yismäellä, Lasnamäellä. Että sinne oikeastaan, jos sulla on joku mummo siellä asunut tai joku semityttöystävä, niin tavallaan siinä ei ollut mitään syytä lähteä. Että kaikki se vähän kaunis ja kiva, mitä tässä kaupungissa oli, niin kyllä se tässä keskustassa vanhan kaupunkin seutuvilla oli. Ja itse asuin Katriorkissa, niin että siellä sieti kävellä, koska siellä asui vähän niin kuin se parempi väki. Mutta että, niin kuin, aika vähän tuli kuljettua, että nyt tunnen paljon paremmin Lastamäkeä, Mustamäkeä, Yismäkeä kuin mitä tunsin täällä asuessani. Tapio pudisti päätään. Mikä sua nyt tässä vastauksessa häiritsi?
Ei, no se jopa siis tallinlaisten harhaluulu, että tietyllä asiakaupunkialueella ei ole mitään mielenkiintoista, mitään nähtävää. Siis, se oli varmasti silloin fakta, silloin kun Antto oli 17 mutta että hyvin monet tallinlaiset ajattelevat yhä niin vieläkin, puhumattakaan siis muualta Virosta tulevista ihmistä. No, tai mitä Lasnamäessä on esimerkiksi nähtävää sun mielestä? Siellä on varmaan joku tyttöystävä. Semityttöystävä. Ei ehkä sitä, mutta että, kyllä siis mun mielestä siis Lasnamäe on hyvin mielenkiintoinen alue, että siis miten se on ollut aikoina se alue, josta on saatu niin kuin kalkkikivä, josta on rakennettu tallun kaupungin muurit muun muassa, ja miten siitä sitten on myöhemmin tullut siis neuvostokaudella niin kuin koko Viron alueen suurin lähiö, jonka rakentaminen on pahasti jäänyt kesken, mutta miten se kuitenkin on toimiva kaupungissa nykyäänkin. Ja kyllä siellä on siis siellä on jäähalli, jossa Viron jääkiekko, maajoukkue pelaa maaotteluita Suomen kanssa todennäköisesti, kun taas voidaan pelata tämmöisiä otteluita. Ja siellä on hieno Pae Park-puistoalue, siellä on erittäin mielenkiintoisia erilaisia baareja ja ravintoloita. Ja sitten se Tenet-elokuvassakin käytetty tämä, mikä nyt sanotaan, baana tai kanaali ja sillat sen yli. Kyllä se on visuaalisesti hyvin näyttävä. Siis se, vieressä korkeat kerrostot. Niin, jos tykkää sosialistisista realismista. Joo, mutta tämmöisiä kontrasteja ja muita etsiville ihmisille, kyllä se on ihan kiinnostava kohde. Niin, tietysti tässä kysymyksessä pitää varmaan miettiä, että kenen mielestä, että onko se turisti, joka saapuu Tallinnaan, vanhaan Hansakaupunkiin, että onko se paikka, mikä hänelle pitäisi näyttää. Loppujen lopuksi ihan niin kuin puolueettomasti miettiä, niin sehän on todella rumaa ja laaduttomilla materiaaleilla juosten kusten rakennettu. Et on siinä neuvostonostalgiaa, mutta varmaan se nostalgia on sellaisella, joka ei ole viettänyt parhaita vuosiaan siitä kärsien ja siitä konkreettisesti eläen. Et siinä on varmaan niitä eri kohderyhmiä, että ketä se puhuttelee, ketä ei. Mutta niinhän nykyviro, kun sanoit, että virolaiset ei tunne omia kaupunkiosia, niin kyllähän niin kuin Itä-Viron suhtaudutaan myöskin Virossa. Sinne ei kannata mennä. Juuri Peipsinjärveltä palanneena niin sanoin, että sinne vasta kannattaakin mennä. Et ilman muuta tavallaan niin kuin se on niin kuin Viron lähiö on Peipsijärvi, siinä missä Tallinnan lähiö on Lasnamäki. Hmm. Mutta ne on tullut tutuksi mullekin vasta näin paluumuuttajana tänne. Joo, ja siis tämä on ihan selvästi, että näkee, kun puhutaan esimerkiksi Viron matkailun edistämisestä, niin kyllä virallisesti itsekin on sokeita näille tietyillä alueilla ja niiden kiinnostavuudelle. Ja sitä siis, sekä minä olen yrittänyt ja Antto myöskin omassa kirjassa nostaa esille, että ei ihmiset tajua, miksi ne on kiinnostunut. Mikä on lähellä, niin sitä ei tavallaan ahmo. Niin, kyllä. Siis asut kuitenkin vakituisesti Suomessa edelleen. Kuinka usein sä käyt Virossa? En käynyt varmaan, nyt on ollut 30 vuotta poissa täältä, niin varmaan 25 vuoteen käynyt lainkaan. Eli päätin ryhtyä suomalaiseksi siinä niin onnistuen tai epäonnistuen katsantakulmasta riippuen. Mutta nyt viimeisen 3 vuoden aikana niin olen käynyt oikein ryminällä, oikein niin ottanut kiinni niitä menetettyjä vuosia, koska se, että mä luovuttaisin Tallinnan tai Viron Tapiolle, joka on sinänsä mukava ihminen. Kiitos. Mutta kumminkin vallottaja, tämähän on minun syntymäkaupunki, joka kuuluu minulle ehdottomasti, niin sen vuoksi olen käynyt nyt hyvä, että pari kertaa viikossa eri aiheiden kimpussa täällä olevana. Otetaan Viro takaisin vaikka tippa kerrallaan. Nimenomaan, no. Mutta saa Tapiojärvi. No. En ole silleen karkkaamassa. Kiitos. Miten missä kohtaa entinen kotimaa lakkaa olemasta kotimaa ja ihminen muuttuu sen suhteen turistiksi? No sulle tietenkin se on ehkä hankala sanoa, koska kuten sanoit, niin 25 vuotta pysyit täältä poissa kokonaan. Mutta no, siinä pitää ahmottaa se, että se mitä en minä lähtenyt ikinä Viroa karkuun, minä loikkasin Neuvostoliitosta, joka ei ollut periaatteessa kenenkään kotimaa. Siinä on vaan niin kuin nippu toisiin liittymättömiä kansoja oli pakotettu yhdeksi perheeksi. Tuskin olisi tätäkään loikkaa tapahtunut, jos olisin tiennyt Neuvostoliiton joskus sortuvan. Et se oli Neuvostoliitto, mitä mä karkuun lähdin. Eli Viro ei ole koskaan niin kuin mun kotimaaksi ehtinyt muodostua. Ei mulla ole tähän mitään oikeasti niin kuin tunne sitä, että ikävä sanoa. Mutta eli sä tulit tänne turistina ensimmäisen kerran tähän nykyviroon? Joo, kyllä. Ja näin sitten. Toki tiesin, että mistä kaikki oli lähtenyt ja vertasin, että mitä oli 80-luvulla ja mitä on nyt. Että semmoinen vertailu tavallisella turistillahan ei ole sitä 80-luvun kokemuspohjaa, että ei ole mitään mihin verrata. Mutta sinänsä niin en oikein missään niin kuin kotona, mutta kyllä tietysti siinä mielessä koskaan kotimaasta ei tule entistä. Että se on aina tavallaan toisella joko taakkana tai sitten auttavana elementtinä, mutta Neuvostoliittoa minä lähdin karkuun, en Viro.
Tapio, samanlainen kysymys, mutta päinvastaisessa muodossa. Että missä vaiheessa ihminen lakkaa olemasta turisti maassa? Niin. No siis, kyllä mä olen siis tähän kysymykseen törmännyt siis monta kertaa siinä mielessä, kun mä kirjoitan niitä matkaoppaita, mun täytyy niin kuin ponnistaa olla päästäkseni siihen matkailijan tilanteeseen, että mitä kertoa ja mitä ei kertoa, mikä on kiinnostavaa, mikä ei ole kiinnostavaa, koska mä olen niin pitkään jo ollut tai käynyt Virossa ja ollut pysyvästikin Virossa melkein, niin sen hahmottaminen ei ole itsestään selvää, että kyllä se täytyy ihan oikeasti paneutua. Et en mä siis sano, että minusta olisi tullut virolainen, mutta minusta on kyllä tullut tallinlainen ehdottomasti. Et mä olen siis sekä helsinkiläinen että tallinlainen. Vironmaalainen, kuten täällä sanotaan. No, talsinkilainen sanoisin. Niin, okei. Okay. Antto, sun kirjan kannessa luvataan, että se tarjoaa kaikki oudoimmatkin paikat ja yllätyksellisimmät ihmiset, joihin olet Virossa törmännyt. Mm. Mikä oli oudoin paikka? Kyllä se varmaan se Tallinnan vanha kaupunki, joka ei muistuta lainkaan sitä ansakaupunkia tai sellaista, mitä se voisi olla, että täynnä mitä kummallisimpia väkisin päälle liimattuja liikkeitä ja palveluiden tarjoajia ja sellaisia. Sehän on ryöstetty virolaisilta, Tallinnan vanha kaupunki, silloin kun matkustaminen oli vielä voimissaan. Että varsinaiselle tavalliselle virolaiselle oikeasti, se ei oikein mahtunut siihen joukkoon. Että se oli niin kuin uuroita, että miten joku kansa luovuttaa pääkaupunkinsa vapaaehtoisesti korvausta vastaan jollekin muulle. Että se virolaisilla on hirmuinen kansallisylpeys, mutta siinä se ei näy. Että jos turisti tuo sen 100 euroa, niin kyllä se suksii sitä jaloista pois ja luovuttaa oman tonttinsa muulle. Mutta niin kuin parasta oli totta kai joku Setomaan seutu, missä huomaa, että ne laitokset ja liikeyritykset, mitkä on luotu omalle kansalle, niin ne ei horju, vaikka turistit kaikkoaisetkin. Että jos sä perustat jonkun matkailujutun pelkästään ulkopuolisten tarpeisiin ja oma väki ei tavallaan niin kuin hyödy sitä mitään, niin sillä hetkellä kun turistit katoo, koko komeus romahtaa. Mutta että sanotaan perinnetilat tai sellaiset, jotka on tarkoitettu myös Viron oman kansan hyödyntäväksi, niin ne ovat kaikkein vahvimpia. Ne hotellit tai majatalot eivät kuole koskaan, koska tavallaan se kävijäkunta löytyy omasta maasta. Mutta että jos sä perustat jotakin miellyttääksesi pelkästään suomalaisia, niin se kyrvähtää ennemmin tai myöhemmin. Ja nyt ennemmin. Eli sä oot ihan tyytyväinen koronaan? Korona on selkeyttänyt monia asioita ja selvittänyt myös sen, että jokaisen kansan pitää asua lähtökohtaisesti omassa maassa. Että se, että niin kuin hyppii täällä niin kuin vieraissa tai töissä tai ostamassa edullista jotakin, niin Viro ei saa olla mikään niin kuin edullinen takapiha ahneille tai humalahakuisille suomalaisille. Että Viro on kokonainen valtio, kokonainen kansa, jonne tullaan sillä tavalla kylään, kuten kylään tullaan, kohteliaasti, eteisessä tossut riisuen ja kysymällä, että saako käydä peremmällä, eikä sillä tavoin, kun suomalaiset on 25 vuotta Tallinnaa kuluttanut, eli röyhkeästi ovi potkaistaan auki ja kustaan nurkkaan. Että musta helvetin hyvä, että se on korona. No, moni on riisunut laivamatkalla Tallinnaa muutakin kuin tossut, mutta Tapio, mä väittäisin kuitenkin, että suomalaisten käyttäytyminen on muuttunut, eikä vähintään just esimerkiksi omien kirjojensa ansiosta. No joo, en mä tiedä, onko ne kirjat niin paljon vaikuttanut, mutta kyllä mä... Joo, nyt ollaan suomalaisen vaatimattomia. Osittain allekirjoitan sen, mitä Antto sanoi, että se kun katsoo, että miten turismisektorilla on tällä hetkellä käynyt, niin todellisuudessa tosiaan ne, jotka on pahiten kärsineet ja laittaneet lapun luukulle, onkin Tallinnan vanhan kaupungin keskusta, ne turistiravintolat ja sellaiset liikkeet. Että siinä mielessä Antto on ihan oikeassa, mutta että siis pitää niin kuin tajuta se, että matkailu on Virossa erittäin tärkeä elinkeino ja matkailun ne vielä sivuvaikutuksineen, niin se työllistää hirveän määrän ihmisiä ja tuo valtavan määrän rahaa tähän maahan. Tosin tietysti osa niistä ravintoloista ja hotellista omistaa ulkomailla, mutta siitä huolimatta. Eli ei matkailua pidä väheksyä ja ehdottomasti suurin matkailija joukko ulkomailta on suomalaiset ja kyllä suomalaiset pitää niin toivottaa tervetulleeksi. Et siis sitä mä en niin kuin hyväksy, että suomalaisiin matkailuihin joissakin paikassa suhtaudutaan hyvin niin kuin kielteisesti. Et totta kai siis suomalaiset omalla käytöksellään ovat osittain sen aiheuttaneet, mutta että siis niitä huonosti käyttäytyviä suomalaisia ehkä on nyt kuitenkin 200. Ja ne 98 pitäisi kuitenkin toivottaa tervetulleeksi ja ne työllistää valtavan määrän virolaisia. Eli tämä on semmoinen, siinä on
molemmat puolet tässä asiassa. Onko virolaisten käsitys suomalaisista matkailijoina päivittynyt jotenkin vuosien varrella? Kyllä varmasti, että siis ne vodkaturismin pahimmat vuodet on ilman muuta selän takana, ja meillä on siis hyvin paljon suomalaisia, jotka etsii virolaista kulttuuria, aitoa Viroa, mutta että totta kai myöskin niitä, jotka tulee ostamaan pelkästään halpaa viinaa, niitäkin on. Kirjan kirjoittaminen on kuitenkin valintaprosessi, tai prosessi, jonka aikana tehdään paljon valintoja. Kun kirjoitit tätä esikaupunkialuekirjaa, niin minkälainen prosessi tämä oikeastaan oli, että mitkä kohteet esimerkiksi pääsee kirjaan ja mitkä ei? Kuinka monta uimapukukerrosta siellä käytiin? No kyllä, siis muistan, kun mä 2003 rupesin kirjoittamaan ensimmäistä Viron matkaopastani, ja sitten Tammessa sitten, kun mä vein sen käsikirjoituksen sinne, niin sitten myöhemmin kustannustoimittaja sanoi, että joo, että tämä on liian paksu, ja 2/3 sitten meni roskakoriin, niin kyllä mulle tuli kyynel silmin ihan oikeasti. Ehkä se työ on sitten opettanut pikkuhiljaa sitä, että siis, siinä vaiheessa, kun mä kerään sitä tietoa siis sekä edellisistä kirjallisista lähteistä että itse käymällä paikan päällä, niin silloin mä kerään siis kaiken informaation. Mutta sitten kun mä rupean tietokoneelle naputtamaan, niin mä siinä vaiheessa jo sitten jätän osan pois. Ja sitten tulen nimenomaan siinä tilanteessa, mun pitää miettiä kuin turisti tai matkailija, että mikä on kiinnostavaa, mikä ei. Mutta ei se ole helppoa, että kyllä sitä karsintaa joutuu tekemään ihan loppumetreillä asti. Antto, tapasit paljon värikkäitä ihmistyyppejä Virossa pyöriessäsi. Kuka oli ehkä värikkäitä, minkälaiset kohtaamiset on jäänyt mieleen? No Virossahan ei ole muita kuin värikkäitä ihmistyyppejä, yhtä kummelihahmoa alusta loppuun. Mutta ehkä Hiidenmaalla paikallinen ravintoloitsija, niin hänen ennakkoluulottomuutensa ja sellainen, joka on Hiidenmaallahan nyt asuu Viron kovimmat tyypit yleensäkin, että Saarenmaahan on sellainen vähän niin kuin löysempiä ja semmoista niin kuin vähälahjaisten ihmisten saari. Mutta terve menoa tällä lausumalla nyt sitten Kuressaareen niin, esiintymään. Hiidenmaalla asuu sellaisia persoonallisia ihmisiä, kun siellähän välillä ei ole sähköä, kun Hiidenmaan sähkö tulee Saarenmaalta. Ja täällä on totuttu tulemaan toimeen omillaan, ja se on niin kuin väkisinkin jättänyt siihen kansaan sellaisen niin kuin pärjääjän leiman. Et sieltähän käytiin myöskin neuvosto miehityksen aikana esimerkiksi Ruotsissa sukulaisissa ja tultiin takaisin, koska ne tiesi, että mitä sektoria neuvoston merivartijat eivät tarkkaile. Siellä sellainen paikallinen Jan-niminen ravintoloitsija, niin se keittää salaa pontikkaa, vaikka ei saisi, tekee olutta, panee viiniä, kasvattaa lampaita ja on kaikissa omavarainen. Ei ole niin kuin sanotaan isoa herraa tai johtajaa tai ulkomaalaista, että sen niin kuin miehen päästä lakki lähtisi. Tulee jos tuut, mutta sä oot täällä minun tavallaan. Sellainen konkreettinen, tiedätkö, virallinen mies, niin se jäi niinku mieleen. Tällaisia mielistelijöitä, että meillä on kiva museo tai majatalo tai käy peremmällä, oot tervetullut, vaikka naamasta näkee, että et ole tervetullut, niin hänellä ei ole sellaista. Että tuu, mutta katsotaan, että saatko olla. Että sellainen, että oman arvon tuntoisuus, niin se jäi mieleen. Sulla on kuitenkin virallinen tausta. Kuinka usein sä törmäät siihen? Mulla on myös kokoomustausta. No niin, se varmaan vaikuttaa vähemmän tähän matkailupuoleen, mutta kuinka usein sä törmäät siihen, että sulta tavallaan edellytetään tällaista niin kuin Viron lehdistösihteerin tai viestintäpäällikön roolia, eli sun pitää huolta näissä omissa ulostuloissa ja kirjoissa Viron julkisesta kuvasta. Ei, kyllä se varmaan alusta lähtee ymmärrettyä, että tämän tyyppistä juttua on turha edes toivoa. Ja tietysti mä tulin vähän kaikille yllätyksenä, koska moni oli jo unohtanut, kun mä sen 30 vuotta suomalaistuin niin hyvin, että ennen tätä, kun tämä alkoi pari vuotta sitten tämä Virossa käyminen taas, niin kukaan edes tiennyt, että mä oon, että mä pystyin sulautumaan niin hyvin suomalaiseksi, että kun se tuli ensimmäisen kerran puheeksi, niin ei edes uskottu, että oikeasti oot. Sellaista ei ole, ja myöskin ne laitokset, jotka toivoo, että Viro esiteltäisiin tietyllä nuotilla ja tietyllä tavalla ja matkailumyönteisesti, niin he ovat jo minun suhteen luovuttaneet, mutta samalla ovat huomanneet, että myöskin eri tavalla ajatteleville matkailun edistäjille on tilausta, ja se myöskin väärin kerrottu totuus Virosta voi palvella Viron asiaa. Eli oot siis kertonut Virosta väärää totuutta. No kyllä, että ei tämä ole niinku yhtä
yhtä paratiisia kaikille, ja täällä on myöskin monia ongelmakohtia ja paikallisen väestön eriarvoisuus ja moni sellainen asia, mikä toki ei turistia sinänsä edes kiinnosta, mutta se on hyvä tulla tietää, että tämä ei ole pelkästään yhtä kansallispuvuissa tanssia viuhtavaa kansaa, joka valmistaa halpaa ja maukasta olutta ja jossa yritysverotus on pieni. Viro on myös kaikkea muuta ja ennen kaikkea kaikkea muuta. Mutta tietenkin matkailusektori on ajatellut, että käyttää niitä sisävetotuotteina. Että meillä on joko halpaa työvoimaa, halpaa viinaa. Että jos sä pelkästään niin kuin arvotat sun kansan niin kuin hinnan mukaan, että meillä on kaikki halpaa, tulkaa sen takia, kenenkään ei tarvitse tulla Viroon. Eli hinta ja se edullisuus ei saa olla yhdenkään itseään kunnioittava valtion myyntivaltti. Eli tulkaa pankaa mua halvalla, niin se on niinku väärä tapa ajatella. Tapio. Mä vastaan tuohon sun kysymykseen sillä tavalla, että Anton kirjan mun mielestä niinku paras lause on se, jossa niinku Anton nimenomaan sanoo sen, mistä mä olen täysin samaa mieltä, että Viron pitää suomalaisenkin turistin tulla katsomaan ja tutustumaan siihen elämään. Eli ei sitä turistikulissia liikaa, vaan sitä oikeaa elämää. Ja siinä Antto on ihan oikeassa mun mielestä. Ja se voisi olla mikä voisi paatuneellekin suomalaisille turistille vielä tarjota paljon uutta. Oletko törmännyt itse siihen, että esimerkiksi virolaiset vähän karsastaa sitä, että joku suomalainen luo tätä virokuvaa? Suomessa päin. Joo, no siis vuosikymmenten kuluessa kyllä niin monta kertaa törmäys siihen, että ei suomalainen voi tätä tietää paremmin kuin me, mutta sitten kun ne yhtäkkiä taivoivat, että se kyllä se tietääkin paremmin kuin he, niin sitten kyllä jää hiljaa. No sä oot matkustanut Virossa aika paljon. Onko joku sellainen paikka, johon sä vielä haluaisit mennä, mutta et ole päässyt? No siis paljon sellaisia paikkoja, joihin haluaisin päästä, niin on uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Mutta sellainen, johon en ole päässyt, siis meillä on sellainen projekti tuossa tulevaisuudessa, että kirjoitettaisiin noista Viron pienemmistä saarista, tämmöinen matkaoppaita itse asiassa usealla eli kierrellä. Niin kyllä siellä on muutama sellainen saari, jossa mä en ole vielä käynyt, mutta on niin pieniä saaria, että mä mietin kyllä, että onko ne myöskään sellaisia kohteita, johon turistin pitäisi päästä, mutta että kyllä siellä on muutama toinen pienempi saari on ehdottomasti, jossa en ole käynyt, johon ehkä pitäisi päästä vielä. No ehkä sä saat aikaan nyt sen mainitsemasi kirjan, jonka luettuaan ei tarvitse mennä matkalle. No jaa, ehkä. Niin Antto, onko tämä Sensuroimaton Viro sun viimeinen Viro-aiheinen kirja? Vai haluatko nyt kirjoittaa myöskin sensuroidun version? Mä uskon näin, että nyt kun mä oon löytänyt Viron itselleni uudelleen, niin jokainen kirja on tavallaan Viron kirja, koska mä en kirjoita matkaoppaita, mä kirjoitan enemmän sitä mielen maisemaa ja ehkä mainostan virolaista tapaa ajatella, eli suhtautua asioihin. Miten se poikkeaa suomalaisesta? No se poikkeaa kaikessa suomalaisesta, eli siinä ollaan omavaraisia, ollaan oikeassa myös silloin, kun ollaan väärässä, ei myönnetä mitään, ollaan röyhkeitä, mutta elämänmyönteisiä. Eli semmoista niin kuin tavallaan Suomeen soveltumatonta tapaa ajatella, ja sillä mentaliteetillä, jos kirjoittaa kirjan, niin se on väkisinkin virokirja. Eli tavallaan tuon sen pienen ja pärjäämään luodun kansan tavan elää ja ajatella myöskin suomalaiseen kirjallisuuteen. Toki pysyen sen vuoksi aina marginaalissa, mutta mulla on siihen varaa kellekin. No niin Tapio, kuulostaa siltä, että jokainen suomalainen salaa haluaa, että hänessä olisi pieni virolainen piilossa. No varmasti tietyssä mielessä, jos se virolaisuus on sitä, mitä Antto sanoi tai kirjailija Mikitta on sanonut, että sitä uutta luontosuhdetta, uutta suhdetta siihen ympäristöön ja aidompaan elämäntyyliin, niin siinä mielessä varmasti melkein kaikissa suomalaisissa on piilossa se pieni virolainen, jos se virolainen on sellainen. Jos te saisitte mahdollisuuden, jotta ette saa, niin kehuisitte varmaan omia kirjojanne ihan loputtomiin, mutta kertokaa nyt vaikka Viroon liittyen joku sellainen kirja, jota te itse ette ole kirjoittaneet, mutta olette lukeneet viime aikoina, tai joka on ehkä ilmestynyt juuri äsken, josta olette pitäneet. No, mä sanon teille kirja, joka ei ole vielä ilmestynyt, mutta mä oon sitä käsikirjoitusta lukenut alun perin. Meidän piti kolmistaan esittyä
Antto, minä ja Ville Hytönen ja Ville Hytösen niin kuin se Viron maailmanvallaksi, niin siellä on hyvin mielenkiintoisia tekstejä. Se ilmestyy sitten ehkä vasta ensi vuonna, mutta että se on kyllä kirja, jota kannattaa odottaa, koska Ville on ihan oikea hyvä monipuolinen kirjailija, joka on nyt muutaman vuoden asunut Virossa perheensä kanssa ja myöskin matkustanut ympäri Viroa. Ja hänellä on kyllä hyvin sellaisia teräviä ja hyviä havaintoja mun mielestä Virosta ja virolaisuudesta. Sitä mä suosittelen kyllä lämpimästi. Anto. Suurelle yleisölle tietysti helppolukuisia Mart Laarin muistelmat tai joku Alex Lepajoen muistelmat, jossa semmoista porukkaa on vielä hyvinkin elävien kirjoissa, jotka muistaa ne ajat. Mutta niinku oikein hifistelijälle, oikein semmoiselle spaatuneelle Viron ystävälle, niin Tallinnan kaupunkiarkiston kokoelmat, niin olisi niinku 1400-1500-luvun kaupunkimääräyksistä. Niin on semmoinen, että tätä paksuutta löytyy tosin pelkästään Viroksi, niin yllättävän paljon yhtymäkohtia. Että samalla tavalla kannettiin veroja, satamassa otettiin vastaan laivoja, piti ilmoittaa oluen tai ilotalon tai minkä tahansa pidosta ja myynnistä. Että tavallaan tämä kaupunki on elänyt periaatteessa samalla mallilla vuosisatoja kuin nytkin. Ainoastaan niin kuin rahayksikkö tai hallinnoiva taho on muuttunut, mutta samalla logiikalla täällä Tallinnan katuja on valvottu ja täällä on tehty liiketoimia. Kun luin niitä erään kirjan pohjaksi, niin olen yllättynyt, että miten vähän asiat loppujen lopuksi perusrakenteeltaan muuttuu. Niin, ja kun rutto tuli, niin oltiin liemessä. Vähän samalla tavalla kuin kyllä. Nytkin. Hyvä. Kiitoksia kaikille.